Harvinaisten lenkkareiden eli niin sanottujen hypesniikkerien keräily on monien katu- ja luksusmuodin harrastajien intohimo. Yksi suosituimmista hypekenkien suunnittelijoista on amerikkalainen koripalloilija Michael Jordan. Jordanit ovat muun muassa räppäri Tuomas Kauhasen vaatekaapin kulmakivi. Mulla se alkoi siitä, että pelasin lapsena koripalloa. Ja olen sitä ikäluokkaa, joka ihaili Michael Jordania. Michael Jordan on ensimmäinen koripalloilija, jonka kengistä tuli ilmiö myös niin katumuodin puolella. Keräilykengistä voidaan pyytää huikeitakin summia rahaa. Erityisesti retrosniikkerit ovat monen suosiossa. Mun kallein kenkäpari on Jordan 1, Chicagot, eli se alkuperäinen ensimmäinen colorway. Mä siis maksoin niistä sen kauppahinnan, mikä oli vähän päälle 200, mutta nyt niiden arvo on 300. Ne on harvinaisia, ja siksi ihmiset ovat valmiit maksamaan niistä myös. Kysyntää on enemmän kuin tarjontaa. Ja koska kaikki halukkaat ei saa niitä, niin on syntynyt sitten jälleen myyntimarkkina. Turussa design-hypetuotteita myy muun muassa second hand-kauppa Flea Market Finland. Mistä haippimuodin jälleenmyyjä ostaa tuotteensa? Asiakkaat tuo meille tavaraa otetaan vaikka myyntiin heidän puolestaan. Ja sitten ihan ulkomailta ja muilta jälleenmyyjiltä. Sopivia hintoja haetaan alan johtavien verkkokauppojen sivuilta. StockX on yksi semmoinen, mistä näkee, mitä uudet kengät maksaa, jos haluaa sieltä tilata. Niin vähän sen perusteella. Ja sitten yleisesti, mitä niinku käytettyä. Netistä löytää melkein kaiken. Ja sitten vähän, mitä ollaan ennen myyty, niin katsotaan, että voidaanko myydä samalla, mitä on joskus vuosi sitten myyty, vai onko sen hinta noussut. Siinä on vähän semmoista pientä fleksausta, mikä on kenkäharrastajien kesken. Ai, että sulla on noin. Niin kuin, ai hitto, jäljellä on noi kengät. Se aina niin kuin, pelastaa mun päivän, että jos mä huomaan, että joku kävelee vastaan, ja sitten se katsoo mun kenkiä, on silleen, että se tajuu, mitä mulla on jalassa.